Mietin, tää on niin ihanin tää peilisali. Oi, mitä kaikkea ihanaa. Me tultiin D-liikkeeseen sisustushommiin. Se on Liina, ystäväin. Hei kaunotar. Nyt sä toit mut tänne. No hei, mä oon aina mennyt ohi, niin kun, että mä yritän suojella itseäni. Onko tulla mukeja? Iik. Voi mukihullun paratiisi. Ei. Toi. Kestä. Soina, täällä on flamingoja. Nyt tultiin vähän kahville. Nam. Nyt tultiin Progerin tupareihin. Mä otin sitä, jonka nimeen vannon.
ihan sairaan hyvä. Ja hei, jos te haluatte älytöntä tuuheutta, niin onko tää sitä XXL? Ei oo sitä nyt esillä, mut sillä saa sellaista. Hyvää päivää! Uusi sarja ranskalainen. Ja pääosin luomisia. Vitsi, nää on kyllä kauniita. Ihan mielettömät on nää kyllä nää Krogerin tilat. Eli ovat maahan tuo, jotka tuo paljon kosmetiikkaa. Oletteko te käyneet jo? Siis mä oon himoinut sitä kyllä. Mikä tuo ihana nude tuolla? No siinä on semmosia nudematta. Ei. Täällä on vielä tää kiva jestu. Soulinalle laitetaan Jeffrey-huulet. Elikkä sävy on tämmönen pinkki ja tän nimi on Prom Night, eli ihan niinku mun elävästä elämästä. Just. Sit tuli vielä vähän LA Girlin poskipunaa. Näytän vielä senkin. Pinkkiä sen olla pitää.